Is this Sean's real life? Is this just fantasy? Strolling in a landslide, no escape from publicity. Open your eyes, look up to the scientists and see. Machine put some magnets on the head, electrocuted my colleague, now he's dead. Mama, the fuss has just begun, but Fox News is gone and thrown it all away. Aikanaan lukiopoikana kirjoitin yhden tämmöisen esseen siitä, että miten ikiliikkujasta, ja se häiritsi minua suunnattomasti, koska se näytti toimivan. Kunnes sitten myöhemmin TKK:lla sitten törmäsin sitten semmoiseen luonnonlakiin, joka selitti, miksi se ei voi toimia. Mikä kerro vielä, että on mielenkiintoinen juttu, se sulla oma härveli kotona. En mä rakentanut sitä koskaan, vaan pyörittelin sen teoriassa. Että siinä oli, kyse oli veden kierrosta, ja se näytti toimivan, ja se oli tosi hämmentävää, kunnes sitten tietty paineyhtälö sitten lopulta selitti sen, että miksi se ei voi toimia. Of a man, pull it up, slack once. Will you do the hushing up? Oh, oil, gas, and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Figaro. There, you can feel the power. Bang! Woo! The future is here. The future is green. Easy power, easy go. Will you let me go? Mitä mieltä sä nyt oot näistä väitteistä, että nämä kaverit väittää, että he on keksineet tämmösen kännykkälaturin, mitä koskaan ei tarvitse ladata, että onko se ihan huhun puhetta vai onko se minkäännäköisiä perusteita? Väitteet on kovia ja ei niitä kyllä oikeastaan perusteltu mitenkään. Ihmiset, joillakin propelli pyörii niin kovaa päässä, että, että aina tulee semmoinen heureka-ajatus, että hei, tämä toimii näin, mutta sitten pitäisi olla tarkasti yrittää testata sitä, että toimiiko se oikeasti niin. Ja tässä ehkä nyt niin kuin voi innostus olla syönyt tämän tarkkuuden tässä tapauksessa. Tai ken tietää, eihän me tiedetä mitä siellä yhtiön laboratoriossa nyt on testattu, mutta ainakaan mitään näyttöä niin ei ole.
ensimmäinen asia, mitä me opetetaan peruskursseilla, on juuri tällaisen ikiliikkujan, siitähän tässä on kyse, mahdottomuus. Niin kuin teoreettisen perusteen ja luonnonlakien perusteella. Mä oon perehtynyt tähän firman materiaaliin ja tietenkään siellä ei ole mitään, mikä vakuuttaisi tästä asiasta, koska siellä ei oikeastaan kerrota mitään, mistä siinä on kyse. Siellä puhutaan magneettisesta anomaliasta. Mun tietääkseni mitään magneettista anomaliaa ei ole.